vastaan, sieltä saadaan upea kääntö ja peli on 2-1. Roni Hirvonen, kauden kolmas maali ja ainoastaan 20. Roni Hirvonen on unohdettu maali eteen ja tässä kavettaa. Johtaa 1-0. Yrittää lyödä päätyyn, ei onnistu ja Hirvonen pääsee kääntämään. Siellä neljä kärppäpelaajan kanssa alueella tekee kierroksensa. Ne tulee apuja, mutta niitä apuja ei Hirvonen tarvitse, vaan tämä soolo päättyy 2-0 johto-osumaan. Roni Hirvonen kiertää ympyrää kärppäalueella ja iskee kiekon sisään. On siellä ensin yksinen.